Mut se kaveris kohta tää. Tää Suomi-Ruotsi peli alkaa ihan just. Kutsa. Joo, se Jari laitti just viestin, se on ihan just täällä. Mun pitää ensin vähän varoitella, mutta se on pikkasen nihkeä suhtautuminen ruotsalaisiin. Sehän on ihan normaalia tälleen pleaakka. Et sä nyt kyllä ihan ymmärrä, siis siitä tulee ihan hirveä. Siis ihan vastenmielinen sika. Se on ihan hirveen rasistinen ruotsalaisia kohtaan, siis ihan hävettää siis. No miten toi muhun liittyy? No sun äänsi on kuitenkin ruotsalainen, niin sä oot niinku vähän niinku suomen ruotsalainen. Mä oon elänyt koko elämäni Suomessa! Mä oon ajanut, että suomen oli kuin säkin! No. Sinisen Jari tulee. Käyttäydy nyt mahdollisimman suomalaisesti. Miten sä käyttäyt suomalaisesti? Oot vaan hiljaa. Totta. Moro! Me voitetaan! Hetkinen. Täällä haisee ruotsalaiselta. Se on toi mun uusi Ikean keittiötaso, mikä mä vasta hommasin. Vai että ruotsalainen pöytä? Miksi sä kutuit tähän? En mä tiiä! Sä tappaa mut, siis sä tiedät, että mä oon suomen ruotsalainen! Sä et saa missään nimessä paljastua! Osta itelles kunnon suomalainen pöytä! Niin kuin näkyy, niin se ottaa nää pelit aika intensiivisesti. Intensiivisesti? Se on päästään vialla! Se näki mut kerran ostamassa ruotsalaista maitoa. Ruotsalaista maitoa? Mä voin arvata, mitä siitä seuras. Oli tehä osastolla 3 viikkoa! Mitä tuo oikein te tuijottanut toisiani noin pitkään? Ootteks jotain niitä homoja? Siis ei sille, että mulla olisi mikään niitä vastaa. Kun on tuo mitään ruotsalaisia, niin mitään nene vasta hinttejä on. Viinaloppu. Käy harmetsistä meille leijonaa! Leijona? Joo, Suomi leijona! Kai me sit meen. No niin, Suomi! Täältä! Pärjättekö te? Joo. Me kiirettä. Herätkää, Suomi! Meitä ei olekaan vielä kunnolla esitelty. Mun nimi on Jari. Jari Kurrin mukka. Mun nimi on Sven. Station Kylmäkeen. Mikä helvetin nimi toi on? Hetkinen, onks toi Abba? Äiti soittaa. Hei. Olen nyt Tittakoski. Jaahas. Jaahas. No niin. Tio on hyvä soittaa myöhemmin uudelleen. Kuutsä äitis neidiks? Ruotsalaiset on homoja. Sä oot hyvä äijä, Kylmäkeeli! Eikä nyt katota vaan tää Suomen peliä! Here we go, Suomi! Here we go! Harri, pidä kiirettä. Suomi tekee kohta maalin! Suomi tekee kohta maalin! Hyvä Suomi! Sinäkin! Paino pois päältä! Miksi? Ota se paino pois päältä! Ai niin, mulla on tää Appa leima sieltä viime viikonloppun fanikokoontumisesta. Aina vappa. Mene kiinni! Eli sä oot ruotsalainen! Periaatteessa mä oon suomen ruotsalainen. Moro! Mä kävin nyt sen leima. Mitä täällä tapahtuu? Harri! Tuu auttaa hakaa tätä äijä! Kylmä teille ruotsalainen! Mä oon suomen kansalainen. Hetkinen. Mikä helvetti toi on? Sä sanot mulle, että mä en metsästä leijona, niin... Mä kävin metsästä leijona. Mä tartutin kuin leijona!
Skaaviko on tittapas peänet. Viimeisen kerran mä en ymmärrä ruotsia. Me puhuttiin tästä. Käyttäjä joku suomalainen.